Hei kaikki, eilen oli minun ystävän syntymäpäivä. Hän on minulle kuin sisko. Tapaisin hänet minun kampiksen kautta. Se oli nopea suunnitelma, joten menin kauppaan ostamaan lahjaa. Katso tätä niin paljon kynttilöitä. Sitten menin keittiöosastolle. Siellä oli paljon kivoja asioita, erityisesti kuppit. Lopuksi ostin 2 kuppia ja 2 kulhoa. Tässä on minun sisko. Me asumme yhdessä. Hän oli myös kutsuttu, joten hän tuli ostamaan lahjaan. Sitten menimme yhdessä kotiin, sitten vähän levättiin. Laittaudumme ja lähdimme synttärisankarin kotiin ja sää oli tosi tuulinen. Saavuimme perille, tässä on synttärisankari. Menimme sisään ja pidimme hauskaa. Hän teki masalatietä, se oli tosi hyvä. Hän teki myös ruoka, kanavihanneksi ja achar. Ruoka oli tosi herkullista. Sitten pelasimme korttia ja nauroimme. Myöhemmin leikkasimme kakkuun. Sen jälkeen soimme ruokaa. Annoin lahjan ja siskoni antoi kellon. Hän oli tosi iloinen. Sen jälkeen menemme S-Marketin. Se on auki 24 tuntia. Ostimme magnesiumia ja D-vitamiinia. Se on tärkeä Suomessa. Sitten menemme kotiin. Hei hei!